Tervetuloa hyvät autourheilun ystävät Videox-rallitiimin mukana rallin vauhdikkaaseen maailmaan. Junnujen kevättauko on ohitse ja SM-kupi täydessä käynnissä, jonka avaus oli Ähtärissä. Ja hänen perään sitten Esa Peltonen ja Timo Sillanpää, kuten tuolla eli ensimmäisellä etuvetoisella tässä F-ryhmän sarjassa. Jari Mikkola ja Jukka Mikkola menivät siinä startilla ja saavat peräänsä sitten Mika ja Jari Korhosen. Ja näin sitten numerolla 12 Harri Rovanperä ja Risto Pietiläinen Juomo Kantasen ilmoittamalla RS:llä. Ajatus kilpailutoimintojen keskittämisestä Saabalmetin alueelle oli erittäin hyvä. Toteutus hieman vain ontui. Viitoitus oli aluksi olematonta ja lopuksikin hyvin puutteellista. Tuntui kuin tämänkertaiseen rantaralliin ei yleisöä olisi kaivattu laisinkaan. Moni katsojista suuntasi nimittäin matkansa kohti Mynämäkeä ja kuuli vasta siellä, että kilpailun pääkeskus on Uudessakaupungissa. Ja kuten arvata saattoi Jari Mikkola, joka tässä startilla tulee, ja Karhumäellä, Laaksolla ja Mikkolalla on pisteitä vain 12 kilpailusta 7.08, eroa siis 9 sekuntia. Kolmanneksi nopeimmasta vauhdista kakkospätkällä piti huolta Esa Peltonen samalla ajalla Kari Vepsen kanssa ja kympin sakkiin kaasuttelivat lisäksi Juhani Vuori, Kai Aaltonen, Timo Jylli ja Hannu Siukola. Eikä tuo pölykään varmasti haitannut täällä alkupäin erikoiskokeilla laisinkaan. Ja tässä siis numerolla 12 pöllytteli menemään Harri Rovanperä, jonka ajo ei ole lainkaan niin näyttävää kuin mitä ajat antavat ymmärtää. Tämän paikan tapahtumat aloittaa numerolla 13 matkaa lähtenyt Ilkka Rantala Markku Mäkelän kanssa. Ari Mökkönen ja vauhti on sen mukaista. Hienosti alkanut Poika hallitsee eskorttinsa varsin mainiosti. Saas nähdä millä autolla ajetaan ensi vuonna. Jari Kasi on mennyt tässä luokassa varsin vauhdikkaasti myöskin ja tässä numerolla 27. Jari Mikkola tässä muutamassa kilpailussa on hieman yllättänyt. Kärkikaksikon tässä luokassa tulee todella ahneesti nuolen tämän paikan. Jos hän olisi Lammin urheiluautoa edustava, niin väittäisin, että tiesi paikan, mutta kun on Torniosta saakka, niin ei voi väittää. Toi on hyvä toi, konstatte ne mene suoraan tuonne.
Varoittakaa! Työnnettiin työvästä tuosta. Plastikkana semmoista. Oli hyvänen aika.